Päämäärä vai matka? Päämäärä vai matka? Päämäärä vai matka? Mikä on matkan päämäärä? Onko parempi olla matkalla, vaiko heti jo siellä perillä? Päämäärä vai matka? Päämäärä vai matka? Kun tätä karttaa tarkkaan katselen, tämän matkamäärän päätä etsien, onhan sen oltava oikealla vai oliko se sittenkin vasemmalla? Nyt täytyy hetkeksi istahtaa, pään sisällä ajatukset valjastaa. Ei mikään ole liian vaikeaa, kun yhdessä saa vain taivaltaa. Päämäärä vai matka? Päämäärä vai matka? Päämäärä vai matka? Mikä on matkan päämäärä? Onko parempi olla matkalla, vaiko heti jo siellä perillä? Onko perillä siellä päämäärässä, vai koko matka ihan väärässä? Jos heti on jo perillä, ei koskaan ole matkalla minnekään. Päämäärä vai matka? Päämäärä vai matka? Päämäärä vai matka? Ollaanko me nyt perillä? Päämäärä vai matka? Ihan pian ollaan siellä. Kyllä, kyllä. Ihan pian ollaan siellä. Joo. Ei sen pitäisi enää kovin pitkästi kestää. Kyllä, kyllä. Ihan pian ollaan siellä. Joo. Kiitoksia, kiitoksia! Tytöt ja pojat, isät ja äidit, kissat ja koirat, kummat ja Päämäärä vai matka? Päämäärä vai matka? Ollaanko me nyt perillä? Päämäärä vai matka? Ihan pian ollaan siellä.